Huomenta, millainen sää on tänään? Huomenta, päivä on kylmä ja harmaa. Taivas on ihan pilvessä. Uskotko, että sataa myöhemmin? Voi hyvin olla. Ilma on tosi kostea ja tuulee paljon. Eilen oli melkein plus 15 astetta ja aurinkoista. Niin oli. Ja nyt taas 3 astetta ja kylmä viima. Ihan selvä takatalvi. Takatalvi? Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kevät on jo alkanut, mutta sitten yhtäkkiä tulee kylmä jakso. Usein lunta ja pakkasta. Tavallaan talvi tekee paluun. Aivan! Talvi ei suostu luovuttamaan. Juuri niin. Suomessa se on melkein joka kevään perinne. Ei ihme, että suomalaiset puhuvat säästä niin paljon. Sitä ei voi olla huomaamatta. Se vaikuttaa kaikkeen. Muistan kerran, kun lähdin ulos teepaidassa ja puolen tunnin päästä satoi lunta. Haha, klassinen suomalainen kevät. Täällä pitää aina olla varautunut. Sade, aurinko, tuuli ja lumi. Kaikki voi tulla samana päivänä. Siksi mulla on aina mukana sekä aurinkolasit että sateenvarjo. Kesä saa tulla nyt. Toivotaan, että se on lämmin ja aurinkoinen. Olisi ihanaa päästä mökille ja uimaan järveen. Parasta Suomessa. Järvi, sauna ja grilli. Mutta sitä ennen pitää vaan kestää tämä takatalvi. No, onneksi meillä on kahvia ja villasukat.